No niin, morjesta vaan. Täältä niin ollaan paikan päällä, tapahtuma paikalla Tampereen klubilla. Ja siellähän Kopliini kohta aloittelee tässä varmaan parinkymmentä minuutin sisään ja jotain semmoista. Ja niin tässähän on mulla Goblin asiantuntija on mukana, Matti Kuusniemi sitten on tässä kommentoimassa sitten että mitä täällä tänään kuullaan. Mitäs Matti, mitäs on odotuksia Goblinin keikasta? Ja mitä toivot kuulevasi ja mitä on sun suosikkeja? Sanotaan näin. Monta kysymystä, mutta koita kestää. Kyllä, joo. Ehdottomasti siis Dawn of the Deadhän on jo pienenä lapsena niin yksi lempielokuvia. Niin, ja se soundtrack on aika karmaseva, niin kuin sellainen hyvällä tavalla karmaseva. Mm-hmm. Ja ajattelin sen tuosta muuten ostaa myös levynä kotiin. Ooh, yeah. Ja odotan myös sitä, että niin päästään oikein kunnon niin kuin rokeiluihin, eikä sitten tavallaan, että pääpaino ei ole siellä semmoisella fiilistelevällä ambienttityylillä, vaan nyt mentäisi enemmän sitten niin kuin all in, niin kuin meillä sanotaan musiikkipiireissä. No niin. Niin sä oot enemmän, kun sä haluaisit sellaista niin kuin jatspuolen ja tämmöistä niin kuin... Joo, siis menevyyttä. Joo, kyllä. Joo. Siis jos semmoista proke-kunnon, niin kun saa mennä sinne jatsiinkin ihan huoletta. Joo. No mä itse toivoisin kuulevani Contaminationin soundtrackin, tai eilen katsoin ton Fenomena, mikä oli vähän naurettava filmi, mutta soundtrack oli tosi hyvä ja kommentoinkin sen chattiin, mutta minua valistettiin tänään tuossa kommenttikentässä, tuossa videon kommenttikentässä. Nämä eivät ole Claudio Simonetti, mitä me siis tänään kuullaan. Ne eivät ole sen bändin, sen Goblinin biisejä. Siis se on sama bändi, mutta siinä ei ole Claudio... Onko se vähän niin kuin Featuri? Tai siis muunhan se pitäisi vähän, tietää. Vähän niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin... Niin, siis sähän se asiantuntija on. Mutta niin kuin, jos mä nyt valaisen suakin, niin se on varmaan niin kuin, vähän niin kuin sillä, että siinä on johtohahmo vaihtunut niin kuin useampaan kertaan. Sit en osaa sanoa tästä niin kuin sen enempää, mutta niin kuin, näitä nyt ei varmaan tänään tulla kuulaan. Mutta niin kuin, ehkä sitten esimerkiksi tämä Dawn of the Dead varmaan todennäköisesti tullaan kuulemaan. Ja varmaankin tämä Tenebre, jotain tämmöistä. Niin. Mun mielestä mä tuossa bussissa fiilistelin, kun olin tulossa tänne, niin mietin sitä, että Claudio Simonetti, niin kuin siis nimi on oikeasti sieltä jostain niin kuin, lähes 30 vuoden takaa niin kuin painunut mieleen niin elokuvamusiikin tekijänä. No. Sitten niin kuin, mietin, että jos mä olisin ollut silloin joku 15-16-vuotias, katsoin niin Dawn of the Deadia, ja sitten joku olisi tullut ja sanoi, että hei, 2019, niin sä menet tuon tullikamerille kattoon sitä. Niin, what? Miten niin? 2019, silloinhan on niin kuin New Yorkin tuhoutunut. Niin, New Yorkihan on tuhoutunut niin, silloin. Ja niin. Autot lentää ja mitä kaikkea. Joo, ja uudet barbaarit pitää valtaa. Näinhän se olisi tapahtunut, mutta niin kuin näköjään nyt on vuosi 2019 ja ihmeitä tapahtuu. Olemme siis menossa katsomaan. Kadut ei ole täynnä niin kuin punkkareita ja jos jonkin sortin roskamäkiä. No, kyllä ne on. Tuossa on toi Tampereen toi Tullin aukio, niin kyllä siellä on jos jonkin sortista punkkaria ja roskaväkeä. Ainakin tiettyihin aikoihin vuorokaudesta. Kyllä. No anyway, mennään katsomaan ja heitetään sitten vaikka loppuun joku sanat sinne. Hyvää keikkaa. Kiitos samoin, Mr. Goblin Expert. Kyllä. Pasi, sä oot kuulemma käynyt Helsingissä katsomassa tämän Goblinin ja nyt tuli Tampereelle sitä varten katsomaan. Sä oot, mitä sanot, Kouvolasta? Kuopiosta. Kuopiosta, anteeksi, joo. No niin, mutta siis sä taidat olla niin Goblin fani. Jonkunnäköinen joo. Okei. Okay. Joo, niin tää oli helikeikko, eilinen oli sitten kaksi keikkoa, se erilainen keikko. Joo. Ei voi niinku sille vertailla näitä keikkoja tuossa. Joo. Erittäin loistavia kumppaneita. Eikö? Ootko aikaisemmin nähnyt Simonettia tai Goblinia? No, se edin näin silloin 2 vuotta sitten. Joo. Sitten hetkinen, oliko se
jossakin Helsingissä oli sitten tota, se ensimmäinen, oli se Laudersen-keikka, niin siellä oli kanssa. Joo, joo. Jos sun pitäisi rankata, mä en tiedä, että tää on vaikea tehtävä, mutta jos pitäisi rankata, niin mikä sun mielestä tähän mennessä näistä keikoista olisi ollut sellainen paras? Voiko näin sanoa? Voiko tämmöistä kysyä? Tää oli helikeikkana ihan paras, mutta sit puhutaan muuten niin kuin silleen elokuva. Orkesterin näkökulmasta, niin se oli se Suspiria ero. Okei. Okay. Mikä sun mielestä on paras elokuvissa on Goblin musiikki? Vaikea kysymys. Heitä vaikka kolme parasta. No, Suspiria, Profond Rosso, Tenebra, ehkä ne siinä on. Okay. Ne eivät voi mieltä. Myöntää, että harvoista tämmönen aikamies liikuttuu, mutta niin kuin hyvän musiikin parissa sitäkin usein. Tämä oli kyllä mahtava kokemus. Kyllä. Thank you so much for the game. Se on sitten keikka lusittu ja oli kyllä hyvä keikka. Mitä sanoo Goblin asiantuntija Matti? Tultiin tähän terdelle yksille. Tässä ollaan vähän sateista on tänään täällä Tampereella, mutta ei se haittaa yhtään mitään, koska keikka oli pirun siisti. Mä itse asiassa tykkään käydä terdillä silloin, kun siellä on tämän verran porukkaa. Niin, tää on kyllä, joo, nyt on kyllä aika lailla oma meistä. No niin, mutta sä sait nimmarit joo kaikilta. Hei, check this out, man. Claudio. Check this out. Claudio. Tässä on Claudio itse. Mm-hmm. Tässä on koko muu bändi. Joo. Ja ai vitsi. Keikka oli kyllä aika uskomaton. Siis niin kun, mä odotin hyvää keikkaa, mutta mä sain niin kun primaa. Miten italialaiset sanoit? Diamo! Mä rakastan sua. Mä olin tutti bella, bene! Joo. Kaikki superlatiivit, mitä italialaisia, niin siihen voi kirjoittaa tähän alle, mutta niinku hei. Jotain just tämmöstä. Just niitä mä tarkoitan, mutta niinku siis aika niinku siis proge-rockia. Siis niinku enemmän, mitä mä just odotin. That's the shit I love, man. Niinku, samaa mieltä. Vaikea pukea sanoiksi, niinku, että kuinka siis, eihän nää esimerkiksi Dawn of the Deadia, ne veti mitä, kolme biisiä? Kolme biisiä, ja sanois nyt mikä on, se oli siellä lukee tää, se oli toi... Se oli Alba, zombi! Joo, ja Alba Dei Morti Vimpi, zombi, ja sitten oli tää Zarazom. Joo, Zarazom on joo, siellä. Joo. Ne on ne kolme biisiä, mikä joo, siis niinku... Ja ne on ne merkittävät. Joo, kyllä, ja siis niinku tosi tunnistettavia biisejä, ja niinku... Ai. Ja mun täytyy niinku toistaa itseensä, mutta hei, mahtavaa. Ja mun täytyy sanoa, että oli siis niinku siinä mielessä paljon parempi, kun mä olin sen katsomassa sen Dawn of the Dead, niin mä puhuin edellisessä videossa siitä. Mutta niinku tää oli niinku nimenomaan bändikeikka, tää ei ollut elokuvakeikka, vaan niinku tässä oli koko läpileikkaus ja niinku tässä niinku oikein tuli vasta mieleen, että oi, god damn it, ne on tehnyt paljon settiä kyllä. Joo. Mä en yhtään tiedä, oliks toi niinku, ei todellakaan alkuperäinen kokoopano, että varmaan Simonetti on just se niinku vanhin niistä tietysti. Mutta kuitenkin niin hyvin nämä veti kaikki kyllä. Ja siis nimenomaan tämä oli rock keikka, eikä kyllä, ei joo, mikään niinku tiedätkö, score. Joo, mä olin kanssa vähän niinku, okei, wow. Ja niinku, hei, se oli, it's all good. Joo, ei siis niinku, ja mä en ole sanomassa, että niinku, en todellakaan ollut pettynyt, vaan niinku, ja siis niin kuin noin hyviä kovereita, niin sanotusti kovereita, niin omista biiseistä, niin. Mutta siis niin kuin se, että tämä yhdisti just täydellisesti sen, että kun on progressiivisen rockmusiikin ystävä, sitten on ollut niin kuin näiden elokuvien ystävä ihan lapsesta lähtien, tässä niin kuin yhdistyi sillä tavalla, että niin kuin sai sekä niin kuin korvanannaa ja sitten tuli tämmöinen niin kuin nostalgiset arvot kaikki. Kyllä. Että, kyllä mä oikeasti tärisen nyt, niin vieläkin niin keikka on loppu ja ai että. Kyllä,
Onko tämä ihmiset, siis... Käykää keikoilla. Musiikki yeah. tuntuu. Musiikki tuntuu. Yeah. Niin. Ja sitä ei ymmärrä kuuntelemalla vaan sitä levyiltä. Ei, ei kukaan nyt levyjä enää kuuntele. Kaikki kuuntelee suora toistoa. Niin. Eikä edes artistit tee levyjä, vaan ne julkaisee yhden biisin ja sit siitä tulee hitti. Menestys. Ja pian sun pitää pistää tää poikki, koska... Niin. Sun pitää piippailla niin. sitä koko ajan muuten. Niin. Goblin asiantuntijalla menee hermo. Niin. Joo, no pienemmästäkin. Joo, niin. Eiköhän tää ole ihan hyvä paikka lopettaa. Ja tota, kiitoksia tosiaan niin kun Goblinille ja katsojille ja kaikille muillekin hyvän progressiivisen rockmusiikin ystäville. Kyllä. Hei, kuunnelkaa proke. Hey!